Villa Sydän on rohkea hirsitalo, jossa arkkitehtuuri, yhteisöllisyys ja moderni asuminen yhdistyvät luontevaksi kokonaisuudeksi. Sydämen muotoa mukaileva rakennus osoittaa, mitä voidaan saavuttaa, kun vaativa suunnittelu, tekninen osaaminen ja korkeatasoinen hirsirakentaminen kohtaavat. Tässä kodissa 3 sukupolvea elää rinnakkain omissa kodeissaan, kuitenkin lähellä toisiaan. Sydämen toisessa siivessä asuu 4-henkinen perhe ja toisessa isovanhemmat. Lisäksi kokonaisuuteen kuuluu aikuistuvan tyttären oma erillinen tila, joka tarjoaa turvallisen mahdollisuuden harjoitella itsenäistä elämää omassa rauhassa. Villa Sydän on rakennettu kotimaisesta painumattomasta kuusilamellihirrestä, joka mahdollistaa näyttävän arkkitehtuurin, suuret lasipinnat ja huolitellut yksityiskohdat. Massiivihirsi luo kotiin luonnostaan tasapainoisen ja terveellisen sisäilman sekä miellyttävän asumisympäristön. Tarkasti suunnitellut tilat ja viimeistellyt yksityiskohdat vaativat toteutukselta vahvaa teknistä osaamista ja huolellista rakentamista. Lopputuloksena on monimuotoinen, yhteisöllisyyttä ja yksityisyyttä tukeva loppuelämän koti.